jarru, oikein tosi hidas mene pinta. 8, huomio, pitkä, oikein tosi hidas mene kira vähän. 7, vase eri käännä. Jarru 7, pitkä vase, tosi hidas, tiukka, aukee. Ja oikee täys 8, huomio, varo lyhyt oikein, kun on tiukka suppuu, jarru 3, pitkä oikein, tosi hidas, mene, 6. Oikein hidas, tiukka kirra suppuun, 120, vasen, tosi hidas, mene ja käännä, 7, vasen, jarru 4, oikee serpu tiukka, 6, lyhyt oikee, jarru, vasen, tosi hidas, tiukka silta, 2, vasen tosi hidas tiukka, 4, pitkä oikee serpo tiukka, 100, vasen täys keskeltä, jarru 6, vasen hidas menee, heti oikee nopee, kirraa tosi hitaaks menee, läikkä. Ja vasen eri 7, oikee täys jarru 8, pitkä vasen serpo silta ja pinta. 3. Lyhyt oikee eri 3, vasen nopee sisältä, liukas jarru 6, oikee tosi hidas mene pinta. 6, vasen hidas tiukka pinta, ja true, vasen loiva keskeltä 4, vasen nopee tiukka sisältä, liukas jarru, oikee hidas aukee ja kirraa. 210, lyhyt oikee täys miinus, 160, lyhyt vasen hidas tiukka ahdas. Heti oikee täys jarru 6, vasen tosi hidas menee. 4, oikee tosi hidas menee ja pidä. Ja vasen eri 7, huomio, varo oikee nopea jarru 4, oikee serpo tiukka. 9 perässä löyppy, 100. Vasen täys 6, oikee nopea käännä ahdas. 7, vasen kun on tiukka pidä. 6, pitkä oikee hidas menee. 150. Vasen tosi hidas kirraa ja aukee vähän liukas silta ja pinta. Ja vasen tosi hidas tiukka soraa. Ja oikee K kirraa vähän suppuun. Liukas jarru 4 ja oikee serpo takaviisto kirraa. 6. Vasen nopee tiukka. 100. Vasen täys miinus keskeltä 5. Vasen eri käännä. Heti pitkä oikee K aukee ja kirraa vähän. Ja vasen täys keskeltä 5, vasen koo tiukka aukee ja pidä jarru oikee hidas oijo, liukas soraa. Heti vasen nopee tiukka, tosi liukas. 150. Lyhyt oikee loima 130. Liukas jarru, vasen hidas kirraa vähän ja heti oikee hidas oijo. Ja vasen eri aukee ja pidä. Ja oikee loima tiukka, huomio 6, lyhyt oikee jarru 2, vasen tosi hidas mene. Ja pidä oikee serpo tiukka. Ja vasen hidas menee ja aukee. Jatkuu. Pitkä vasen koo pidä. Ja oikee nopee pinta. 8. Vasen koo pinta. Jarru oikee nopee tiukka pinta. Ja vasen eri jarru 4. Vasen tosi hidas menee ja käännä. Ja oikee hidas kirraa vähän. 6. Vasen hidas menee tiukas. 130. Lyhyt vasen jarru oikee nopee tiukka. 6. Lyhyt vasen nopee jarru 6, oikee serpo tiukka silta.